ollaan lähdetty siitä liikkeelle, että ollaan tutustuttu toisiimme ja ollaan sitä meidän omia työ- ja osaamistaustoja nostettu esille ja kerrottu siitä, kuka mistäkin on ja mitä työkseen tekee. Ja sitten sitä osaamista toki tässä työssä sitten hyödynnetään. Ja meillä vielä vaihtui sitten tai tuli lisää jäseniä toisella kertaakin, niin sitä kauttakin me ollaan alkuvaiheessa tässä työskentelyssä. Mutta se, mistä lähdettiin liikkeelle, on se, että me työryhmänä itse määriteltiin myös sitä, että mitä se oikeasti se horisontaalinen integraatio tarkoittaa ja mitä me itse kukin sillä ymmärretään. Ja mitä sitten tämä tavoite, että mitä tällä mallintamistyöskentelyllä tarkoitetaan ja mitä me tavoitellaan. Ja ollaan jo toki käyty sellaisia toimivia ja ei-toimivia malleja nostettu sieltä oman työn kautta esille ja niitä ollaan jo tässä työryhmässä käyty. Mut sen vois. Eli näin lukea niin. Niin tuossa ihan konkreettisesti, mikä se meidän työryhmälle asetettu tavoite oli, niin oli sen monitoimijaisen yhteistyön ja osaamisen yhdistäminen toiminnan uudistamisen ja kehittämisen kautta ja niin, että lapset ja nuoret ja perheet saa sen tarvitsemansa tuen ja palvelut niin, että eri ammattiryhmien osaaminen ja läheisverkostojen ja eri palveluiden voimavarat kootaan yhteen vastaamaan sit niitä lasten, nuorten ja perheiden tuen ja palveluiden tarpeita. Eli konkreettisesti meidän tavoite tässä työryhmässä on saada aikaiseksi ja yhdistää eri ammattiryhmien osaaminen ja voimavarat, että et niitä tulee asiakaslähtöisiä ja ne on yhdessä tekemistä ja yhteistä toimintaa. Ja ollaan määritelty, että meidän tavoitteena on luoda esimerkkejä ja suosituksia toimintatavoista ja konkreettisia toimintatapoja siitä, että miten tätä horisontaalista integraatiota olisi hyvä tehdä. Lisäksi me kuvataan sitten sitä, että miten se horisontaalinen integraatio näyttäytyy asiakkaille ja mitä se edellyttää meiltä itse ammattiryhmiltä ja toimijoilta ja miten se vaikuttaa ylipäänsä prosesseihin sitten, että mitä pitää muuttaa ja miten infrastruktuuri ja minkälaisia digitaalisia haasteita ja mitä mahdollisuuksia se työ ja miten se pitäisi huomioida tässä. Ja ylipäänsä, että mitä se edellyttää koulutukselta ja johtamiselta, että jos horisontaalista integraatio miettii, niin kyse on ennen kaikkea siitä myös palvelujen yhteensovittavasta johtamisesta ja jotenkin, että eri toimijat on eri organisaatioissa, meillä on monta eri esimiestä siellä, mutta että jotenkin, että meillä kaikella on se yksi sama asiakas ja miten se asiakas siellä keskiössä on ja saa sen mahdollisimman vaikuttavan palvelun, mitä sillä palvelulla haetaan, niin tämähän on myös yksi iso haaste, että tätä tässä työssä sitten pohditaan ja niitä toimintamalleja rakennetaan. No niin, meidän ryhmä sitten viime kerralla määritteli ryhmätyönä, että mitä on horisontaalinen integraatio. Ja ennen kuin menen tähän, niin tässähän on esillä se, että paljolti, että psykiatrian ja lastensuojelun välillä, mutta myös somaattisen erikoissairaanhoidon lastensuojelun välillä ja sitten erikoisalojen keskenkin, esimerkiksi ketju, lastenpsykiatria, nuorisopsykiatria, aikuispsykiatria tai ketju, lastenneurologi, aikuisneurologi tai ketju, pediatri, sisätautilääkäri. Eli kaikissa näissä kohden tapahtuu myös sitä horisontaalista integraatiota. Mutta ehkä kaikista vierain alue on nyt, että mitenkä yhteen sovittautuu lastensuojelutyö ja lastensuojelun vaativa työ. Ja sitten tai minä kuulin, että kaikki lastensuojelutyö on vaativaa lastensuojelutyötä, että näitä määrittelyjä ja sitten eri erikoisalojen yhteistyö myös sitten perustason toimijoiden kanssa. Mutta että ryhmä määritteli näin, tämä on tämmöinen konsensus isossa ryhmässä, eli että horisontaalinen integraatio tarkoittaa sosiaali-, terveys- ja sivistystoimeen kuuluvan erityispalveluiden saumatonta yhteistyötä, yhdessä tekemistä. Se ei ole siis palvelupolku, vaan palvelukokonaisuus, jossa lapsen, nuoren, perheen ympärille on kerätty asiakkaan tarpeen mukaisesti valitut asiantuntijat erityispalveluista, myös varhaiskasvatuksesta ja tai opetuksesta, opiskelusta. Horisontaalinen integraatio tarkoittaa etenkin lastensuojelun, erikoissairaanhoidon ja vammaispalveluiden integraatiota, mutta tähän integraatioon kuuluu myös päihdetyö,
ja päihdehoito ja sitten unohtamatta mahdollisia vanhempia hoitavia tahoja. Ja sitten meidän työryhmässähän on semmoinen onnekas tilanne, että meillä on sihteeri, joka on myös kokemusasiantuntija ja tekemässä tutkimusta kokemuksista. Ja hyvin vahvana on tullut esille tämä asiakkaan kokemus järjestelmässä. Ja täytyy sanoa, että ei ne kaikki kommentit kyllä ole kiittäviä tai peräti jos kärjistetään, niin palaute on se, että asiakkaalle itselleen jää tämä horisontaalisen integraation tehtävä. Ja sitten tämä viimeinen kohta on liittyen tähänkin, että kaikki toimijat, etenkin asiakkaat itse tietävät, ketkä osallistuvat yhteistyöhön ja mitkä ovat toiminnan tavoitteet. Seuraava dia. Siellä on vielä yksi. Ja sitten mitä me aiomme, niin me lisäämme hieman työskentelyaikaa. Me huomasimme, että meillä on todella paljon keskustelutarvetta ja sovitamme tätä työtä muiden työryhmien työskentelyyn, kunhan kuulemme, mitä kaikkea on ollut esillä. Mutta sitten pyrimme uudenlaiseen, innovatiiviseen toimintamalliin, käyttäen esimerkkinä jotakin ongelma-aluetta tai haastetta. Ja meidän työryhmästä saattaa tulla esityksiä, joissa tarvitaan aivan uudenlainen kehittämistyö. Uusi alue.